Ensimmäiset Suomen mestaruusmitalit. Jyväskylän muovimäessä mielenkiinto kohdistui Matti Nykäsen paluuseen ja Toni Niemisen ailahtelevaan nykykuntoon. Matti Nykänen on harjoitellut V-tyyliä, mutta tajuntaan pureutunut vanha tapa sai vallan kummassakin ponnistuksessa. Mies sijoittuu 19 hypättyään 84 ja 81 metriä. Toni Nieminen onnistui ensimmäisellään kohtuullisesti, vaikka toivomisen varaa löytyi niin ponnistuksessa kuin ilmalennossakin. Hyppy kantoi 96,5 metriä ja hän oli ensimmäisen kierroksen jälkeen neljäs. Toisen kierroksen täydellinen epäonnistuminen 81 metriin pudotti sijoituksen 13. Päivän iloisia yllätyksiä edusti Nokian 17-vuotias kolmannen sukupolven mäkihyppäjä Jani Mattila. 94 ja 93 metriset ponnistukset toivat neljännen sijan ensimmäisellä kierroksella hieman epäonnistuneen Raimo Ylipullin jälkeen. Ylipulli venytti toisellaan 97,5 metriä ja otti pronssimitalin vajaan pisteen erolla Mattilaan. Edustusrinkiin kuuluva Janne Ahonenkin osoitti epävarmuutta. Ensimmäisellä kierroksella ilmalento kantoi 0,5 metriä vaille 100, toisella vain 91,5. Sijoitus toinen. Ari-Pekka Nikkola on harjoitellut paljon muun muassa tuulitunnelissa ja löytänyt V-tyylin salat. Ensimmäinen hyppy päätyi komeasti 103 metrin kohdalla. Myös toisessa hypyssä oli tyyliä ja pituutta 99 metriä. Mestaruus tuli 20 pisteen erolla Ahoseen. Alkukaudella suomalaisten hyppy sujui, nyt kokonaisuus näytti vaisulta.